Finlandia, sinne taas matkalla oli Iivana. Kun Molotovkin lupasi, on kaikki haroshi. Huomenna jo Helsingissä syödään maroshi. 12. oppitunti. Урок 12. Osa A. Saisinko lainauskorttinne? Olkaa hyvä. Tässä ovat kirjat ja lehdet, jotka tilasitte. Hetkinen, tämä tilauslomake ei ole täytetty ihan oikein. Mitä minun pitäisi tehdä? Tarkastakaa tekijän nimi luettelosta ja täyttäkää lomake uudelleen. Minulla on vielä yksi tilaus. Balzacin romaani. Odottakaa vähän, olkaa hyvä. Tuon sen varastosta. Saatte sen noin 10 minuutin kuluttua. Osa B. Lukeminen ja kirjat ovat aina olleet hyvin tärkeitä elämässäni. Kun olin aivan pieni, pyysin aikuisia lukemaan minulle satuja. Parhaiten niitä luki mummo. Kun kasvoin ja opin lukemaan, luin satuja itse. Sitten rupesin lukemaan seikkailuja, tieteisromaaneja. Samoihin aikoihin yritin lukea myös vakavaa klassista kirjallisuutta, mutta se ei ollut aina helppoa. Siinä iässä eivät läheskään kaikki aikuisten ongelmat ole ymmärrettäviä, etenkin kun kirja on paksu. Koulun yläluokilla me kaikki luimme ensi kertaa Tolstoin romaanin Sota ja rauha, mutta noin 15-vuotiaana sitä ei tajua aivan sillä tavalla, kun opettajat toivoisivat. Minulle tämä romaani tuli paljon selvemmäksi vasta sen jälkeen, kun olin lukenut Tolstoin trilogian Lapsuus, poikaikä ja nuoruus. Myöhemmin luin Sodan ja rauhan vielä 2 kertaan, opiskeluvuosina ja aivan hiljattain. Joka kerta olen löytänyt siitä jotain uutta ja mielenkiintoista. Siinä onkin varmaan minkä tahansa klassisen teoksen salaisuus ja sen tekijän lahjakkuuden salaisuus. Zadanie 2. Olen lukenut tämän kirjan. Minäkin olen lukenut tämän kirjan. Olen lukenut tämän romaanin. Olen lukenut tämän pienoisromaanin. Olen lukenut tämän seikkailuromaanin. Olen lukenut tämän tieteisromaanin. Olen lukenut tämän kertomuksen. Olen lukenut tämän näytelmän. Zadanie 3. Etkö ole lukenut tätä kirjaa? En ole lukenut tätä kirjaa. Etkö ole lukenut tätä novellia? Etkö ole lukenut tätä romaania? Etkö ole lukenut tätä näytelmää? Etkö ole lukenut tätä satua? Etkö ole lukenut tätä seikkailuromania? Etkö ole lukenut tätä kertomusta? Zadanie 4. Osta tämä kirja. Minulla on tämä kirja. Osta tämä satukirja. Osta tämä runokokoelma. Osta tämä sanakirja. Osta tämä laulukirja. Osta tämä oppikirja. Osta tämä keittokirja. Zadanie 5. Vielä kysyt, totta kai. Haluatko saada lahjaksi Suksinin kirjan? Vielä kysyt. Totta kai haluan saada lahjaksi Suksinin kirjan. Haluatko saada lahjaksi Jeseninin runokokoelman? Haluatko saada lahjaksi Aitmatovin romaanin? Haluatko saada lahjaksi Bulgakovin kirjan? Haluatko saada lahjaksi tietosanakirjan? Haluatko saada lahjaksi suomalais-venäläisen sanakirjan? Haluatko saada lahjaksi kauniin kuvateoksen? Osa C. Lukemisella ja kirjoilla on epäilemättä tärkeä merkitys elämässämme, jokaisen ihmisen elämässä. Meitä kaikkia askarruttaa ikuinen kysymys. Mitä, miten ja milloin on luettava? On olemassa ihmisiä, jotka lukevat kaikki kirjat peräkkäin. He lukevat aamulla ja illalla, ruokapöydässä ja bussissa, jopa kylpyhuoneessa. Toiset lukevat vain kaunokirjallisuutta ja vain vapaa-aikana, kun on mahdollisuus keskittyä lukemiseen, ajatella sisältöä, palata mielenkiintoisiin kohtiin vielä kerran. Lukeminen on heille niin sanottua sielun ruokaa.
On myös sellaisia, jotka lukevat silloin tällöin ja vain sitä, mikä on muotia ja mistä puhutaan. Tai sitten sitä, mitä ystävät ja tuttavat suosittelevat. Suurin osa meistä ei ehdi lukemaan kaikkia niitä sanoma- ja aikakauslehtiä, jotka on tilattu kotiin. Lehtien lukemisessa on myöskin eroa. Se riippuu ihmisen harrastuksista sekä siitä, onko lukija mies vai nainen. Miehet lukevat ennen kaikkea sitä, mikä koskee politiikkaa ja urheilua. Naiset taas lukevat mieluiten sitä, mikä liittyy sensaatioon. Heitä kiinnostavat elokuvat ja teatteri sekä naisen asema yhteiskunnassa. Mutta sekä miehiä että naisia kiinnostaa säätila ja TV-ohjelma ja se, onko lehdessä sanaristikko. Zadanie 2. Mitä hän lukee? Kaunokirjallisuuttako? Hän lukee kaunokirjallisuutta. Mitä hän lukee? Sanomalehtiäkö? Mitä hän lukee? Aikakauslehteäkö? Mitä hän lukee? Romaaniako? Mitä hän lukee? Satujako? Mitä hän lukee? Runojako? Mitä hän lukee? Oppikirjaako? Zadanie 3. Olen varma, että. Kiinnostaako häntä tieteellinen kirjallisuus? Olen varma, että häntä kiinnostaa tieteellinen kirjallisuus. Kiinnostaako häntä sotakirjallisuus? Kiinnostaako häntä kasvatusopillinen kirjallisuus? Kiinnostaako häntä muistelmakirjallisuus? Kiinnostaako häntä elämäkertakirjallisuus? Kiinnostaako häntä runous? Kiinnostaako häntä humoristinen kirjallisuus? Osa D. Minkä kirjan ostit? Ostin käsikirjan. Ostin romaanin. Ostin lehden. Ostin runokokoelman. 13. oppitunti. Urok 13. Osa A. Dynamo on kuulemma taas hävinnyt 1-5. Minä kuulin, että Dynamo voitti 5-1. Mitä joukkuetta sinä itse kannatat? Spartakia. Entä sinä? Minäkin Spartakia. Tällä kaudella Spartakin pitäisi lunastaa kannattajiensa toiveet. Toisin kuin viime vuonna kävi. Mitä mieltä olet? Sitä minäkin ajattelen. Spartakin kannattajat odottavat kärsimättömästi pelikauden alkua. Milloin se muuten alkaa tänä vuonna? Mielestäni marraskuussa. No, onhan se marraskuu jo lähellä. Osa B. En ole varsinaisesti urheilija ainakaan omasta mielestäni, mutta urheilu kiinnostaa minua. Suoraan sanoen olen innokas penkkiurheilija. Kun olin koululainen, minusta tuntui, että huippu-urheilu tarkoittaa aina stadionien ja jäähallien hälinää, isojen uima-altaiden peilipintaa, hyppyrien korkeutta ja tietenkin voittajien mainetta. Me pojat yritimme kaikin tavoin saada liput jalkapallo- tai jääkiekko-otteluun, uinti- ja yleisurheilukilpailuihin. Olimme valmiit tuntikaupalla seuraamaan mäenlaskua. Kävimme vartavasten Leninvuorilla, jossa mäkihyppääjät harjoittelivat. Kesällä pelasimme jalkapalloa ja talvella jääkiekkoa. Yhdessä luokkatovereitteni kanssa kävin hiihtämässä ja luistelemassa. Pelasin lento- ja koripalloa. Tänään tiedän jo varsin hyvin, että huippu-urheilu vaatii kovaa työtä ja voimien ponnistusta. Tiedän myös, että monelle se merkitsee televisiota. Painat nappulaa ja urheilukilpailut ovat kotonasi. Minusta ei tullut urheilijaa, mutta urheilua seuraan jatkuvasti. Yritän katsoa kaikki TV-lähetykset, joissa lempijoukkueeni pelaa. Olen innokas Spartakin kannattaja. Zadanie 2. Harrastatko urheilua? Kyllä, minä harrastan urheilua. Harrastatko jalkapalloa? Harrastatko jääkiekkoa? Harrastatko koripalloa? Harrastatko lentopalloa?
Harrastatko uintia? Harrastatko mäenlaskua? Harrastatko yleisurheilua? Zadanie 3. Olen urheilija. Minäkin olen urheilija. Olen jalkapalloilija. Olen jääkiekkoilija. Olen lentopalloilija. Olen koripalloilija. Olen uimari. Olen mäkihyppääjä. Olen hiihtäjä. Olen yleisurheilija. Zadanie 4. Pelaatteko tekin jalkapalloa? Me emme pelaa jalkapalloa. Pelaatteko tekin jääkiekkoa? Pelaatteko tekin lentopalloa? Pelaatteko tekin koripalloa? Pelaatteko tekin käsipalloa? Pelaatteko tekin jääpalloa? Pelaatteko tekin tennistä? Zadanie 5. Suoraan sanoen. Pidätkö sinä jalkapallosta? Suoraan sanoen en pidä jalkapallosta. Pidätkö sinä jääkiekosta? Pidätkö sinä vesipallosta? Pidätkö sinä nyrkkeilystä? Pidätkö sinä painista? Pidätkö sinä pesäpallosta? Pidätkö sinä miekkailusta? Osa C. Alexander on hyvin vaatimaton, kun hän kertoo itsestään. Hänestä ei tullut huippu-urheilijaa, mutta mitäs siitä? Täytyy sanoa, että hänen vaarinsa toivoi, että poika olisi harrastanut yleisurheilua ja hänestä olisi tullut viisiottelija. Mummo taas oli sitä mieltä, että pojan pitää harrastaa taitoluistelua. Isä kannatti painia tai nyrkkeilyä. Äiti oli tenniksen puolesta. Siinä saa vähemmän vammoja. Perheessä oli useita mielipiteitä puolesta ja vastaan. Alexander itse innostui urheilusta 4. luokalla. Vanhempien toiveet eivät toteutuneet, paitsi yksi. Alexandrista tuli Spartakin kannattaja. Koko perhe kannatti Spartakkia. Se on vanha perinne monessa moskovalaisessa perheessä. Alexander harrasti milloin jalkapalloa, milloin jääkiekkoa, milloin taas koripalloa tai hiihtoa. Siinä iässä poikien harrastukset ovat hyvin vaihtelevia. Mutta tuskin voidaan sanoa, että Alexander harrasti urheilua vain pintapuolisesti. Hänellä oli saavutuksia eri urheilulajeissa. Opiskeluvuosinaan hän kuului tiedekuntansa lentopallojoukkueeseen. Hän pelasi myös yliopiston jalkapallojoukkueessa. Alexander harrastaa nykyäänkin urheilua. Hän pelaa jalkapalloa ja jääkiekkoa. Tosin hän harrastaa urheilua vain silloin tällöin. Mutta urheilu auttaa häntä työssään ja virkistää mielen. Zadanie 2. Harrastiko hän urheilua? Hän ei harrastanut urheilua. Harrastiko hän jalkapalloa? Harrastiko hän tennistä? Harrastiko hän nyrkkeilyä? Harrastiko hän hiihtoa? Harrastiko hän voimistelua? Harrastiko hän ammuntaa? Harrastiko hän pyöräilyä? Zadanie 3. Kaikista päätellen, tuleeko hänestä hyvä urheilija? Kaikesta päätellen hänestä tulee hyvä urheilija. Tuleeko hänestä hyvä jalkapalloilija? Tuleeko hänestä hyvä nyrkkeilijä? Tuleeko hänestä hyvä painija? Tuleeko hänestä hyvä ratsastaja? Tuleeko hänestä hyvä juoksija? Tuleeko hänestä hyvä purjehtija? Osa D. Mitä harrastat? Harrastan jalkapalloa. 14. oppitunti. Urok 14. Osa A. Tässä lehdessä on muuten hyvin jyrkästi sanottu, että sokeri ja makeiset ovat ihmisen valkoisia vihollisia. No, niinhän se onkin. Senhän kaikki tietävät. Mutta etenkin lapsille on vaikea vakuuttaa, että makeiset ja leivokset ovat terveydelle vaarallisia. Kukahan on sen dieetin keksinyt? Jotkut järkevät ihmiset.
Naiset varmaan. No, mitäs sanot juustosta? Juusto on aina terveellistä. Mutta sanotaanhan, että kohtuus kaikessa. Aivan oikein. Panepas lehti syrjään ja tule pöytään. Me lähdemme päivällisen jälkeen mökille. Sinä jäät kotiin. Muista, että... Tiedän. Pitää syödä ajoissa ja noudattaa dieettiä. Olet parantumaton. Osa B. Meillä on tapana tehdä ruokaostokset kerran viikossa. Tavallisesti lauantaina äiti sanoo minulle, mitä pitää ostaa kaupasta. Minä kirjoitan ostosluettelon. Joskus menemme ostoksille äidin kanssa yhdessä. Huomenna on lauantai ja minun pitää mennä kauppaan. Parin päivän kuluttua palaavat veli ja sisar perheineen kesämökiltä. Ennen lähtöään sisar kirjoitti minulle luettelon, johon oli merkitty kaikki, mitä minun pitää ostaa. Olen ollut jo 2 viikkoa kotona yksin. Tänään huomasin, että jääkaappi onkin aivan tyhjä. Huomenna menen kauppaan heti aamusta. Suoraan sanoen en pidä ostoksilla käymisestä. Kaupassa joutuu aina miettimään, ostaako tätä vai tuota. On paljon helpompaa valita, kun seisoo kotona jääkaapin edessä. Mutta tällä kertaa jääkaappi on valitettavasti tyhjä. Ei ole valinnan varaa. Pitää mennä kauppaan ja ostaa jotain sellaista, missä on paljon kaloreita ja minkä saa nopeasti valmiiksi. Sanottu ja tehty. Minun täytyy sanoa, etten ole nirso ruoan suhteen. Etenkin kun olen kotona yksin. Minulle riittää tavallisesti pari voileipää, kahvi tai tee. Ja ehdottomasti jotain makeaa kahvin tai teen kanssa. Zadanie 2. Menen ostamaan leipää. Osta minullekin leipää. Menen ostamaan kahvia. Menen ostamaan teetä. Menen ostamaan voita. Menen ostamaan sokeria. Menen ostamaan kalaa. Menen ostamaan kaalia. Menen ostamaan maitoa. Menen ostamaan kefiiriä. Zadanie 3. Teetkö ostokset kerran viikossa? Kyllä. Teen ostokset kerran viikossa. Teetkö ostokset tavallisesti lauantaina? Menetkö tänään ostoksille? Menetkö kauppaan heti aamusta? Ostatko leipää ja maitoa? Tuotko kaupasta lihaa? Pidätkö kahvista ja pullasta? Zadanie 4. Pitääkö ostaa leipää? Meillä on leipää. Pitääkö ostaa sokeria? Pitääkö ostaa pullaa? Pitääkö ostaa kalaa? Pitääkö ostaa perunoita? Pitääkö ostaa suolaa? Pitääkö ostaa tulitikkuja? Zadanie 5. En mene kauppaan. Miksi et mene kauppaan? En mene ostoksille. En kirjoita ostosluetteloa. En pidä ostoksilla käymisestä. En valmista ruokaa. En halua pullaa. En juo kahvia. En pidä makeasta. Zadanie 6. Älä unohda. Olin aivan unohtaa. Älä unohda ostaa leipää. Olin aivan unohtaa, että pitää ostaa leipää. Älä unohda ostaa kalaa. Älä unohda ostaa lihaa. Älä unohda ostaa sokeria. Älä unohda ostaa suolaa. Älä unohda ostaa tulitikkuja. Älä unohda ostaa saippuaa. Älä unohda ostaa sinappia. Osa C. Niinhän se on, että jos ei käy kaupassa, jääkaappi on jostain syystä tyhjä. Sen takia täytyy aika ajoin käydä kaupassa ja ostaa leipää ja sokeria, pullaa ja suolaa, kalaa ja kaalia, lihaa ja porkkanaa ja mitä kaikkea vielä. Kun mies lähtee ostoksille, hän tuntee itsensä hyvin epävarmaksi. Kotona hänelle sanottiin, osta lihaa, kalaa, kasviksia, hedelmiä. Lihakaupassa hän seisoo ja miettii,
pitikö ostaa naudan vai sianlihaa. Mietittyään jonkin aikaa hän ostaa sekä sitä että tätä. Kalakaupassa mies oppii tuntemaan sellaisia kaloja, joista ei ole ikinä kuullutkaan. Pelkästä uteliaisuudesta hän ostaa sekä järvi- että merikalaa. Vihanneskaupasta hän ostaa sitä, mitä muutkin ostavat. Hedelmäkaupasta hän ostaa kaikkea, mitä on näytteillä. Kun mies palaa kaupasta kotiin, häntä odottaa suuttumuksen myrsky. Naisella kaikki on aivan toisin. Kun nainen lähtee kauppaan, hän tietää tarkkaan, mitä hänen pitää ostaa. Mutta kaupassa hänen suunnitelmistaan ei näy jälkeäkään. Hän ostaa sitä, mitä ei ollut tarkoituskaan ostaa. Silti hän on varma, että juuri sitä hänen pitikin ostaa. Nainen on tyytyväinen ostoksiinsa ja itseensä. Sellaista se elämä on. Zadanie 2. Hän on menossa kauppaan. Minäkin olen menossa kauppaan. Hän on menossa hedelmäkauppaan. Hän on menossa kalakauppaan. Hän on menossa maitokauppaan. Hän on menossa kukkakauppaan. Hän on menossa kirjakauppaan. Hän on menossa lelukauppaan. Hän on menossa kangaskauppaan. Hän on menossa kenkäkauppaan. Zadanie 3. Päinvastoin. Tämä kirja on mielenkiintoinen. Päinvastoin, tämä kirja ei ole mielenkiintoinen. Tämä kakku on maukasta. Tämä kala on suolaista. Tämä pulla on pehmeää. Tämä puku on kaunis. Tämä leipä on tuoretta. Tämä kangas on kestävää. 15. oppitunti. Urok 15. Osa A. No, mitä uutta? Ei mitään erikoista. Olen lähdössä virkamatkalle. Ihanko totta? Sinähän et ole edes valmistautunut matkaan. Se on pikkuseikka. Miehen on paljon helpompi lähteä matkalle kuin naisen. Milloin sinä lähdet ja millä? Lähdin tänään illalla. Matkustan junalla. Entä liput? Lippu on jo taskussani. Vai niin, sepä yllätys. Osa B. Minä pidän lehtimiehen ammatissa yllättävistä käänteistä, jotka muuttavat suunnitelmia ja jokapäiväistä elämän rytmiä. Aina on jotain uutta. Tällaiset odottamattomat käänteet lisäävät työintoa. Ystäväni sanovat leikillään, että olen ikiliikkuja. Sukulaiseni taas sanovat yhteen ääneen, että minä aiheutan yllätyksilläni ainoastaan huolta. He ovat oikeassa. Mutta sekä ystäväni että sukulaiseni ovat jo tottuneet siihen, että olen usein matkoilla. Kaikesta huolimatta minun pitää valmistautua matkaan, enkä saa unohtaa mitään. Nyt pitää pakata matkalaukku. Ensiksikin lehtimies tarvitsee muistiota, kynää ja nauhuria. Toiseksi lehtimiehen pitää olla reipas ja hyvän näköinen. Partakone, partavesi, hammasharja ja tahna, pyyheliina. Mainiota. Ulkonäöstä pitää huolehtia. Pakkaan vielä pari paitaa, 2 solmiota. Nyt kaikki on kunnossa. Kolmanneksi lehtimiehellä pitää olla aina hyvä mieliala. No, siinä suhteessa minulla ei ole huolia. Taidan olla valmis lähtemään. Matkalaukku on pakattu. Toivottakaa minulle hyvää matkaa. Uskon, että tavataan vielä toisenkin kerran. Maailma on pieni. Zadanie 2. Onko muistio matkalaukussa? Muistio on matkalaukussa. Onko nauhuri matkalaukussa? Onko partakone matkalaukussa? Onko hammasharja matkalaukussa? Onko hammastahna matkalaukussa? Onko paita matkalaukussa? Onko solmio matkalaukussa? Onko pyyheliina matkalaukussa? Zadanie 3. Totta kai. Pitääkö sinun lähteä virkamatkalle? Totta kai minun pitää lähteä virkamatkalle. Pitääkö sinun valmistautua matkaan?
Pitääkö sinun pakata matkalaukku? Pitääkö sinun olla usein matkoilla? Pitääkö sinun ottaa naukuri? Pitääkö sinun lähteä tänään? Pitääkö sinun tilata liput? Zadanie 4. En taida. Lähdetkö virkamatkalle? En taida lähteä virkamatkalle. Matkustatko junalla? Lähdetkö matkalle tänään? Pidätkö yllättävistä matkoista? Soitatko illalla kotiin? Tarvitsetko nauhuria matkalla? Matkustatko huomenna? Oletko valmis lähtemään? Osa C. Alexander on todellakin aina menossa. Hän pitää yllättävistä matkoista. Tällaiset matkat merkitsevät uusia toiveita, tapaamisia ja tuttavia. Ne lisäävät työintoa. Tärkeintä lehtimiehen työssä on korkea ammattitaito. Alexander on oikeassa. Lehtimiehen pitää olla aina reipas. Hänen pitää olla hyvällä tuulella ja olla hyvä keskustelukumppani. Muuten haastattelu ei onnistu, eikä lehtikirjoituskaan. Meistä oli mukavaa tutustua Alexander Ivanoviin. Hän on syntyperäinen moskovalainen, lahjakas lehtimies. Alexander on seurallinen ihminen. Hän on optimisti. Monessa suhteessa hän voi olla esimerkkinä meille. Meillä oli tilaisuus tutustua myös Alexanderin perheeseen. Kävimme hänen kotonaan. Tuttavuutemme Alexanderiin ei pääty tähän. Saamme vielä tilaisuuden seurustella hänen kanssaan, tosin hiukan myöhemmin. Nyt meidän pitää toivottaa Alexanderille hyvää matkaa ja menestystä työssä. Emme hyvästele häntä lopullisesti. Sanomme hänelle näkemiin. Maailma on pieni. Tavataan vielä. Oppikirjan tekstin lukivat Karjalan kansallisen teatterin näyttelijät Vieno Kettunen ja Gennadi Laine, Karjalan radion toimittaja Arto Rinne sekä Alina Miksieva. Hyvät suomen kielen ystävät, nyt kun olette käyneet läpi kaikki suomen kielen oppitunnit, tarjoaisimme teille lisää suomenkielistä musiikkia. Kuunnelkaa, yrittäkää ymmärtää laulujen sanat ja laulaa esiintyjien kanssa. Дорогие друзья финского языка, теперь, когда вы ознакомились со всеми уроками, предлагаем вам послушать еще песен на финском языке. Послушайте, постарайтесь понять содержание песен и спеть вместе с исполнителями. Lämpimän hellessään olet paljaiden jalkojen iloinen juoksu ja sukellus veteen viileä. Keltainen ruusu uittunut on muistona menneen rakkauden. Keltainen ruusu uittunut on enää en. Ratapenkereellä kuljen yksinäin, on sekaisin taas tunne elämäin. Etsin paikkaa, missä rauhoittua vois, missä yksinäisyys. Juna lähtee, vie sinut multa kauas, on eron hetki.